Yksinkertaisesti kiteytettynä toimitaan yhdessä ja noudatetaan näitä meille ohjeistettuja valtteja, niin sen nopeammin saadaan tämä pandemia hidastumaan ja yhteiskunta taas auki. Päästään askel lähemmäs sitä normaalia. Huolehditaan hygieniasta. Käytä maskia ja koronavilkku päälle. Se on siinä. Muista, kipeänä ainoastaan testeihin, turvavälit, kädet, maski ja koronavilkku. Pidetään huolta toisistamme. Aloitetaan itsestämme.